Kiitos siunauksista ja onnen toivotuksista. Vuonna 1964 olin Uno Palosen työtoverina vähän toista vuotta. Ja sitten 1983 täällä seurakunnassa saarnaajana, niin kuin siihen aikaan sanottiin. Ja nyt olemme eläkeläislähetteinä olleet sitten aika monta vuotta. Minä luen puheeni lähtökohdaksi teille Johanneksen evankeliumin ensimmäisestä luvusta, jakeen 29 ja sitten jakeen 36. Seuraavana päivänä Johannes näki Jeesuksen tulevan luokseen ja sanoi, katso Jumalan karitsa, joka ottaa pois maailman synnin. Ja jae 36. Nähdessään Jeesuksen kävelemässä hän sanoi, katso Jumalan karitsa. Johannes ei sanonut Jeesuksen nähdessään, että katsokaa tai katso sairaiden parantajaa ja kuolleista herättäjää. Hän ei sanonut, että katso tuota veden viiniksi muuttajaa ja 4000 tai 5000 ihmisen ruokkijaa. Hän ei sanonut myöskään, että katso antikristuksen voittajaa, eikä edes sitä, että katsokaa kuningasten kuningasta. Eikä hän sanonut, että katsokaa tuota samanikäistä serkkuani. Olemme nyt molemmat kolmekymppisiä ja tulevaa kuningasta. Ei hän sanonut tällaista, vaan hän sanoi, katso Jumalan karitsa, joka pois ottaa maailman synnin. Tänään julistan teille sanomaa verensä vuodattaneesta Jumalan karitsasta tässä meidän ehtooliskokouksessamme. Luen vielä muutamia Raamatun kohtia ilmestyskirjassa, jossa karitsa esiintyy hyvin keskeisesti. 5. luvun 6. jakeessa on tällainen kirjoitus, että valtaistuimen ja 4 olennon keskellä ja vanhintin keskellä seisoi karitsa. Hän oli teurastettu. Ja sitten tämän saman luvun 9. jakeessa 9 sanotaan, että sen lisäksi, että siellä oli taivaalliset sotajoukot, niin siellä oli myöskin 24 vanhinta, 4 olentoa ja ylöstemmattu seurakunta, ja he lauloivat uutta laulua. Sinä olet arvollinen ottamaan kirjakäärön ja avaamaan sen sinetit, sillä sinut on teurastettu. Ja sinä olet verelläsi ostanut Jumalalle ihmiset kaikista sukukunnista, Israelin 12 sukukunnasta, kaikista kielistä, kaikista kansakunnista ja kaikista kansan heimoista. Valtava, mahtava, tuollainen taivaallinen esitys ja tapahtuma. Ja sitten 12 jakeessa. Tässä on pelastettujen ihmisten ja taivaan suurten sotajoukkojen, muun muassa 101 miljoonaa enkeliä osallistuu tähän tapahtumaan. Ja ylöstemmattu seurakunta, vanhan liiton pyhät ja uuden liiton pyhät. Ja te, joille unohdin aluksi sanoa, Lahden pyhät, Jumalan rauhaa. Netin kautta katselijat, Jumalan rauhaa, kaikki vierailijat ja ystävät, Jumalan rauhaa teille. Niin tämä suuri joukko, miljoonat enkelit, taivaalliset sotajoukot ja ylöstemmattu seurakunta sanoo jakeessa 12, karitsa, joka on teurastettu, on arvollinen saamaan voiman, rikkauden, viisauden, väkevyyden, kunnian,
kirkkauden ja ylistyksen. Ja kyllähän meille tuttu Paavali sanoi siellä korintolaiskirjeessä, jossa hän monista asioista kirjoittaa seurakunnalle ja seurakunta, jonka hän oli perustanut ja jota hän oli rakentanut ja jolle hän oli julistanut Kristusta ristiinnaulittuna. Hän ei tahtonut tuntia siellä seurakunnan keskellä ketään muuta kuin Kristuksen ja hänetkin ristiinnaulittuna. Niin hän tuossa jakeessa 1. korintolaiskirje 5:7 sanoo, että pankaa pois vanha hapatus, koska onhan meidän pääsiäislampaamme Jeesus Kristus teurastettu. Eli ilmestyskirja on täynnä karitsaa. 6. luvussa tämä karitsa avaa 7 sinettiä. En niistä puhu, mutta hän tekee tämän työn. Hän avaa 7 sinettiä. Sitten seuraavassa luvussa siellä ahdistuksen ajan marttyyrit, joita on sekä juutalaisia että pakanoista koottua väkeä, niin he sanovat tällä tavalla jakeessa 7. luvun jakeessa 17. Sillä karitsa, joka on valtaistuimen keskellä, paimentaa heitä ja johdattaa heitä. Vielä luen jakeen 10. Tämä suuri joukko huusivat voimakkaalla äänellä, pelastus tulee meidän Jumalaltamme, joka istuu valtaistuimella ja karitsalta. Eli myöskin marttyyrit ylistivät häntä karitsana, Jumalan karitsana, joka vuodatti verensä heidän tähtensä. Ja tämä jatkuu läpi ilmestyskirjan. Ilmestyskirjassa sana karitsa Jeesuksen nimenä on yli 30 kertaa. Kyllähän Jeesuksella on siellä monia muitakin hienoja ja mahtavia nimiä, lähes 25 erilaista nimeä. Ne nimet, joita me nyt hyvin noin rohkeasti ja paljon käytämme, ovat muun muassa kuningasten kuningas ja Herrain Herra, mutta se tulee olemaan Jeesuksen tehtävä vasta valtakuntakaudella, vasta 1000-vuotisen millenniumin aikana. Silloin Jeesus on herrojen Herra ja kuningasten kuningas. Mutta meidän seurakunta-aikana, Uuden liiton seurakunnan aikana, olkoon hän meidän silmissämme ja myöskin tässä ehtoollispöydässä, olkoon hän Jumalan karitsa, teurastettu karitsa, jonka veri vuoti Golgatan kalliolla eräänä päivänä, että sinä ja minä saisimme istua täällä Jumalan sanaa kuulemassa ja eräänä päivänä yhtyä niihin kuoroihin, joissa lauletaan ylistystä tapetulle, teurastetulle karitsalle ja pyhän veren voimaa ylistetään läpi ikuisuuksien. Hän on meidän veriylkämme, hän on teurastettu karitsa ja hän on virheetön. Sanohan Paavali senkin, että hän on kihlannut meidät yhdelle ainoalle asettaakseen Jumalan eteen kirkastetun morsiamen. Ja me tänä päivänä seurakuntana niin toteamme niin kuin vanhan liiton morsian totesi, että sinussa ei ole yhtään virhettä. Kristus oli virheetön Jumalan uhri karitsa, niin kuin ei ollut niissä vuoden vanhoissa karitsoissa, joiden veri aikoinaan pelasti Israelin kansan Egyptin orjuudesta. 14. luvussa, kun Israelin esikoisjoukko 144 000 saapuu myöskin sinne valtakuntasaliin, niin Raamattu kertoo heistä sillä tavalla heti 14. luvun alusta eteenpäin. Minä näin karitsan seisovan Sionin vuorella. Tämä on taivaallinen Sionin vuori, ei tämän maan päällä oleva. Ja hänen kanssaan 144 000, joiden otsaan oli kirjoitettu hänen nimensä ja hänen isänsä nimi. Jae 3.
he lauloivat uutta laulua. Entinen Raamattu sanoi uutta virttä valtaistuimen edessä ja neljän olennon ja vanhinten edessä, eikä kukaan voinut oppia sitä laulua, paitsi ne 144 000, jotka on ostettu maasta. Me osaamme olla kuuntelijoina tässä konsertissa, mutta laulajina on vain 144 000 juutalaista, jotka esikoisryhmänä, ensihedelmänä, poikalapsena on pelastettu ahdistuksen ajan ja vihan ajan keskellä. Tämän Herra tekee. Sitten 15. luvussa on niitä marttyyrejä, joille on julistettu. Nämä juutalaiset 144 000 ovat olleet sellainen evankelioimisvoima, että vihan aikanakin sekä pakanoita että juutalaisia tulee lisää uskoon. Ja kun he sitten ovat perillä, niin he laulavat, 15 ja 3, laulavat Mooseksen, Jumalan palvelijan laulua ja Karitsan laulua. Siellä kuullaan sitten sekä Mooseksen virttä että Karitsan virttä. Ja kaikki juutalaiset tietävät, että tämä Mooseksen virsi on jo etukäteen Raamattuun kirjoitettu. Se on viidenne Mooseksen kirjan luku 32 kokonaisuudessaan, lähes 50 jaetta on tätä Mooseksen laulua. Ja Israel laulaa Israelin ja juutalaisista pelastuneet antikristuksen vihan aikana. He laulavat tätä laulua ja pakanat laulavat Karitsan virttä. Mahtavia, valtavia etuoikeuksia meidän edessämme. Sitten siellä on taas 19. luvussa on jotakin Karitsasta, mutta sen alussa on Uuden testamentin ensimmäiset halleluja-sanat. Uudessa testamentissa halleluja-sana on vain 4 kertaa. Ja minkä kunniaksi? Sen kunniaksi, että kansoja kiusannut ja maailmaa häirinnyt portto, suuri portto, on tuhottu ja on tuomittu. Silloin lausutaan halleluja 4 kertaan. Varotaan sen sanan inflaatiota. Ja kyllä sitä käyttää saa, niin kuin psalmeissa se on muutamia kertoja, 17 kertaa muistaakseni, mutta Uudessa testamentissa ensimmäistä kertaa tässä, ei Matteus, ei Markus, ei Luukas eikä Johannes, paitsi Johannes sitten tässä ilmestyskirjassa mainitsee sen, mutta hän kuuli sen taivaassa tämän äänen. Mutta meille tärkeä ja valtava on jae 7 luvussa 19. Iloitkaamme ja riemuitkaamme, antakaamme kunnia hänelle, sillä ei kuninkaan häät, ei herrojen herran häät, vaan Karitsan häät ovat tulleet. Ja hänen morsiamensa on laittautunut valmiiksi. Karitsan häät ovat tulleet, ja autoita ovat ne, jotka ovat kutsutut Karitsan hääaterialle. Hän on meidän veriylkämme, hän on teurastettu Karitsa, ja hän on virheetön Karitsa, joka tänä päivänä haluaa vielä pelastaa kaikki ne, jotka eivät uskossa ole. Ja sen takia tuohonkin missioon, joka on nyt meneillään, se löytyi. Me saamme riittävän voiman ja oikeat sanat ja oikeat ajatukset, kun muistelemme tässäkin ehtoollisjuhlassa tapettua Karitsaa. Jeesushan sanoi, kohta kuulemme ne asetussanat, niin siellä on myöskin tämä Jeesuksen sana, tehkää se minun muistokseni. Ja tässä ehtoollispöydässä me muistelemme meille rakkaan teurastetun Karitsan Jeesuksen tietä, kun hän meni Getsemaaneen vapaaehtoisesti, siellä maailman synti, sinun syntisi, minun syntini, koko maailman synnit sälytettiin hänen päällensä, ja hänen hikoillessaan se hikikin oli kuin veripisaroita.
Sieltä Getsemaanesta hänen tiensä johti sitten Sanhedribin tuomioistuimen eteen, ja siellä pantiin piikki kruunu hänen päähänsä, ja siellä häntä pilkattiin ja häväistiin ja syljettiin hänen päällensä, ja huudettiin vaikka mitä, ennen kaikkea sitä, että ristiin naulitse, anna meille Barabbas, tulkoon hänen verensä meidän ja meidän lastemme päälle, mutta tuosta miehestä pitää päästä eroon. Ja kuitenkin tässä miehessä on ainut mahdollisuus koko ihmiskunnalla ja sinulla ja minulla tulla iankaikkisen elämän osallisiksi. Sitten sieltä Sanhedrin edestä tie johti Via Dolorosaa myöten, tuskien tietä myöten, jossa Jeesus itse joutui osittain kantamaan ristiensä kohti Golgataa. Ja siellä Golgatalla hänet ristiin naulittiin kahden ryövärin väliin. Siellä hänen kätensä ja jalkansa lävistettiin. Ja hänestä tuli ei vain teurastettu karitsa, vaan lävistetty Jumalan uhrikaritsa, jota me tänä päivänä voimme palvoa ja rukoilla ja ennen kaikkea muistella tässä ehtoollispöydässä. Ristillä Jeesus vuodatti viattoman verensä Golgatalla, risti nostettiin pystyyn ja sinne Golgatan kallioon vuoti Jumalan pojan viaton veri. Minä kiitän sinua Jumalan karitsa pyhästä verestä, joka vuoti Golgatan kalliolla. Minä kiitän ylösnousemuksestasi, taivaaseen astumisestasi. Kiitän pyhän hengen lähettämisestä. Kiitän Uuden liiton seurakunnan perustamisesta, jota edes tuonella ei koskaan tule voittamaan. Jeesus, minä kiitän sanastasi, joka olet sinä itse, ja kiitän jakamistasi armoituksista ja armolahjoista. Minä, Jeesus, kiitän 100-prosenttisesta vanhurskaudesta ja pyhityksestä, ja kiitän siitä päivästä, jolloin tämä alennustilan ruumis muuttuu sinun kirkkautesi ruumiin kaltaiseksi, ja saan olla iäti kanssasi, sinä rakastettu veri ylkämme, teurastettu karitsa, joka otit pois maailman synnin, minunkin syntini. Aamen.